If ever anna mennä. Juu, hyvin mennä. Ja lähteekö toiseen suuntaan? Okei. Mun vuoro. Ei. Hyvin menee. Yes. Katson paikat, mutta hyvin selvittiin. Klikka. Mennään Lintsille. you are my sunshine, it's another one. I wanna wake up as more than just friends. Ai kuka pysähtyy? Niin. No viimeistään siinä vaiheessa kun nassu osuu asfalttiin. Kyllä siinä vaiheessa pysähtyy. Koitetaan välttää sitä. Mennään. Mä oon sun takana, nyt mä häiritsen sua. Okei. Kato, mehän mennään yllättävän kovaa. Ai niin. Pidä mut kiinni tän. Tuleekö niin? Aha. Kops kops. Kunnolla sitä vauhtia. Tässä aletaan nössöillä. Oh my god, oikeesti! Hyvin se menee. Kop kop. Kiihytellä. Joo. Ja nyt mulla on näitä mutkia tässä. On. Come around so we can begin. Ei vittu, tää on kokattu. Ei saakeli. Meni hyvin. Sanot, että tulkaa perässä ja että kaikki tosta alas. Joo. Mistä? Ihan varmasti. Tosta tuli auto mun eteen. Se veti liinat kiinni. Mä pääsin just siitä vierestä. Tähän ei uskalla tulla pystyssä. Ei vaan uskalla. Niin. Ai. Pitäis mennä. Suojella täältä. Joo. Mennä. Antaa vähän vauhtia. Juu. Minulla on nälkää. Komsi. Pitääkö vaihtaa nyt jalkaa? Ei tarvii.
ihan outoa on. Mitä? Sähän menet oikein jalka ajalla niinku äskenkin. Ei, siis oikeesti mä en... Hyvä Sartsuli! Joo, ja sitten tulee vielä vääriä päin ne saumat. Tän niin väärinpäin. Siis ne voi olla niinku nyt korkeampi kuin... Ai ja. Voi ne välttämättä tossa maan. Nap nap. Nap nap. Hyvin mennä. Anna mennä. Klonk klonk. Siitä vielä. Oi se. Vaata he. Mikä tossa on? Älä muuten unta nää! Ei sun kaivon kanssa tarvitse pelätä. Ui. Se ei oo kivaa kun renkaat pussaa, se pysähtyy saman tien siihen. Ei! Oho! Tik! Anna tulla. Fuck! Fuck! Okei, tää on ihan kiva. Jee! Tähän pitäis laittaa jotkut siteet tyyli. Ui, perse! Ah! Tää on superkuumottavaa. Oh! Anna mennä. Se menee hyvin. Hyppää pois. Se meni hyvin. Joo. Sulla ei takanojaa niin saakelisti. Hoppa! Mikä pannuttanut tänään? Okei. No niin. Mulla huomaa se, että mulla painoa täällä takana. Mulla painoa. Anna muu. Ja mä luulen, että se vaikuttaa sen, missä mä teen. No nää. Kello on lähellä. Rubbings Racing. Iu. Missä se meidän auto oli? No siinähän se loppupäivä menee. Ei ollut tässä. Hei. Ympäri käydään ja yhteen tullaan. Yes. Nyt saa mennä.